No niin, tänään tupsahdin tänne kotiruokakauppaan ja mitäs jos säkin tulisit tänne taloon? Aika paljon kaikkea uutta kivaa. No niin, ihan kiva, mutta vähän pitkä. Täällä on hienoja. No on makea. Se on aina kiva. Eikö se ole kiva? Ja ehkä ei ole mun juttu. Eti kun on bling blingia mustaa, Ja niin kyllä puuttelee sitten. Se on hyvä. Joo. Kuvataanko sit, kun on mun päällä sitten joku paikka? Ilman muuta. Eli Ilman semmonen muuta. setti. Joo, mutta ette te syöt koppiin kyllä tuu. Oo, se oli väärinpäin. Ihan kuin olisi joku star niinku. Mutta jos laitetaan tämän laukkuun sisään tän tukkaja. No, mutta sit kun se peset autoon. Mistä sä tiesit muuten? Mä rakastan, joo. No niin. Nyt on niin kodikas olo tässä vaatteessa, että ei voi kodikkaampaa olla. Että tää jää varmaan päälle. Jälleen tämmöistä pirteätä mustaa. Ja sitten tässä on vähän tämmöistä ihanaa pikku hörhelöä. Ja blingeli-blongelia luonnollisesti. Tykkään tästä V-aukkosesta. Tässä on kiva, kun tässä on valkoista, mutta on tää vähän tämmönen niinku aika iso. Mutta ehkä jos teillä löytyy pienempää kokoa, niin tämmöistä pirteätä mustahan täältä nyt sitten mukaan pukkaa, että tää kyllä on enemmän semmonen entree keikkapaikan päälle. Juhlavuutta ja tämmöistä leikkisyyttä. Niin jos joku näistä mun löydöistä on sulle sopiva, niin tuu äkkiä tänne näin, kuule, näähän vie nää käsistä. Tuu shoppailemaan tänne kotiruokakauppaan tosiaankin ja voit käydä tietysti myöskin netissä osoitteessa kotiruoka.com.